Vielä otettiin oikein ryömintäkontaktia, otetaan varmaan päälle, pidetään huoli, että koira ei ryöstänyt. Pituudelta tuli virhe. Eli äskeinen koira oli 0 koira. Nollakoirana meillä oli polttareita tänään viettävä Minna Toivola ja Cockerspani eli Siiri. Minna ei ollut kisannut sitten vuoden 1991, jonka takia tuloksena hylly. Naimisiin pääsee silti. Seuraavaksi vuoro